tänään tänään pelataan siis Krisun kanssa multiplayeria. Tai no siis pääsetkö tänne maailmaan? Joo, mä pääsin tänne maailmaan ja lataa tätä vähän. Mulla ei ole nyt mitään tuffia, mutta ei kai se nyt haittaa. Ja tää lagaa ihan sairaasti, joten mennään nyt sitten Oreoreen. Ai, sä kuvatkin Oreoreen. Joo. Se on mun yksi off-screen. No ei enää. Mutta mun on siis ihan sairaasti rautaa. Joo, ihmettelette varmaan, että miksi. Kun mun maini on tuolla noin. Mä oon mainannut niin paljon. Että No niin, sit lähdetään. tänään siis mennään hakemaan vähän vettä ja kaikkea sekolaa. Tänään siis tehdään vähän sekalaista. Eli siis joo, mä asun täällä. Täällä on ei monstereita täällä. Eli siis joo. Missä se paikka muuten se ihme maini onkaan? Onko se täällä? No ihan sama. Kuitenkin älkää välittäkö yhtään taustaäänistä. Vaikka tuolla Krisu XD-kuvaakin. Niin. Kun me kuvataan samaan aikaan, ollaan serkuksia, molemmat YouTubettajia, että eikä se nyt haittaa, että kerron, mutta siis, no mennään nyt. Ei kun nyt mä varmasti kuolen, koska sä kerroit sen asian, niin mä nyt joudun. Ei. Tää video menee silti YouTubeen, että ei kai nyt haittaa. Ei nyt haittaa vaikka. No varmaan tietää niistä 100 000 edellisestä vidistä, että tosiaan olen hänen serkkunsa. Tossa vähän sukarin. Serkkuni, mitä? Okei, ei nyt enää sekoittuta niin asioihin. No himputti, ei mun tohon täällä laittaa. Recording display. Eli siis mä menen kohta tonne pelaamaan Krisun kanssa. Eli tää on vähän sekalaista pelailua, eli vähän Krisun kanssa ja vähän yksin, että älkää sitten väittäkö, että yritä päättää, että mihin maailmaan menet, mutta no on siis vähän sekalaista pelailua. Kaikki varmaan tajuaa. Tuolla on mun pieni sukarifarmi, kaikki näki ihan sen. Kuitenkin silti. Nyt mä kohta menen kotiin kotiin. Itse asiassa mä oon kana-airon tässä suolena. Ei, mä lähden jo kotiin. Selvä. Kuitenkin. Sänkyä, mutta joo, vähän kiirus. Mä taidan käydä tuolla Krisu XD:ssä. Hei, Krisu XD toimii loistavasti tuolla puolella. Ei, sä lagaat ihan hirveästi. Joo, tää video taisi olla sitten tässä. Että ehkä, joo. Paitsi, että sitten vielä Case-simulaattori. Älkää välittäkö, että Case-simulaattori? Niin, Case-simulaattori. Kuvaatko sä sitä Minen kanssa? Kun siis niin kuin tänään kanssa niin kuin vähän sekalaista pelailua. On kyllä joo. Minecraftia ja CS. Minecraftia ja sitten vähän CS:G:ta ollaan. No ei hitsi. UMP 44.5 Corporal. Tosi huono. Anteeksi, mutta video on tässä. Moikka. Tai itse asiassa ei nyt ihan vielä kuitenkaan, mutta Kuitenkin mulla mä on voin toi, ilokseni kunnioittaa, että moi. mulla on toi mikki päällä sen takia, että äänenlaatu vähän paranneis. Koska niin onhan se vähän tyhmää, kun mulla on toi miten sen nyt sanois, niin mulla on toi äänenlaatu ollut vähän outoa tossa siinä, mitä se nyt onkaan, YouTubessa, kun mä laitan nää kaikki vidit YouTubeen, niin sit on vähän outo äänenlaatu. Ei ne varmaan sitä tiennytkään. Niin. Kuitenkin edellisistä videoista kaikki varmaan tajuaa. Mä kokkon asettaa. No niin, Hei, ikkuna auki samanlainen täältä. pattia. Eikö haise? Haisee. Mulla on samanlainen pattia. Onko?
Kuitenkin mä kuvaan video YouTubeen. No, mutta tässä on, sit on Inkulle pyyhe. Mä tuon sulle peiton ja tyynyn ja saat laittaa ne tuohon. Voidaan me tänään käydä uimaan? Ei tänään, huomenna pääsee uimaan. Okei. Siis älkää välittäkö noista. Krisun äiti se siinä vaan kävi antamassa noiset vaatteet. Ja koko yö tulee vidi, koko yö tulee vidi. Niin, koko yö. Juu, isi kyllä. Tuossa on. Hei, Ikku laittaa. Kyllä Ikku osaa itse laittaa. No voidaankin nähdä. No voit sä laittaa. Jee, P90 trikoni, aika rare. Oikeesti. Joo. Puukko. Ei. P90 trikoni. Kumpa täällä tulisi puukko, se on aika rare. Ei toi äsken Mutta 553. oikeesti jos sä kuvaat näin trollivideota, niin ei kyllä kannata. No haloo, kyllä mä tän tubeen laitan. Niin, mutta aika trollivideo. No tää CS ja minä se... En mä vaan tajua. CS ja minä ei yhtään sovi yhteen, koska niinku... No niin erilaiset pelimuodot. Juu, aukki ei! Mä olisin saanut Chameleoni. Ja tää vidi taisi olla sitten tässä. Vielä yksi boksi, sori. Ai, kiva sä laitatkin jo. Etkö vaan rekaa? Etkö vaan reko video. Siinä Heaven kuordi. Se on moi.